Terve kaikille! Tänään jatketaan Robloxin parissa pelissä nimeltään ABC Lore. Ja ilmeisesti täällä on jotain tekemistä Rainbow Friendsin kanssa. Onks tää nyt uusi tuleminen? En mä tiedä mikä tän idea on, mutta ilmeisesti joku kauhuversio tästä Rainbow Friendsistä. Onhan sekin kauhupeli, mutta niin on vissiin tämäkin. Mä lähden katsoa mikä ihmepeli tää on. Okei, nyt lähti käyntiin. Aika hyytävä meininki. Onko täällä jotkut synttärit? Mikä tää on? Niin, siis aivan. Tähän koulu. Totta kai, ABC. No siinähän sun opettaja. Hyvää huomenta, oppilaat. Nyt on aika oppitunnin. Olkaa valmiina. Onko kukaan nähnyt mun taulumagneetteja? Ei oo näkynyt. Mä luulen, että meidän pitää aloittaa ilman niitä. Mitä tapahtui? Menikö sähköt? Kuka laittoi ove kiinni? En mä tiedä. Aha! Se olikin talkkari näköjään. Joku on pielessä, mä en voi löytää ketään. Ja mä kuulin jotain. Mä en usko, että täällä on turvallista. Meidän pitäisi nyt laittaa generaattorit kuntoon tai jotain sellaista. Mä tarvin oppilaat auttamaan. Onks ihan okei? Okei, mä käyn etsimässä ton rehtorin. Se voisi tietää jotain. Okei, generaattorit pitää laittaa kuntoon, niin pyydetään oppilaat auttamaan. Mehän se tiedetään. Okei, se lähti aika liukkaasti. Siellä menikin yksi niistä kirjaimista vissiin. Aha, okei, nyt lähti käyntiin peli. Eli Generators 0/12. Pitää 12 generaattoria. Toria näköjään löytää. Hei, tässä on muuten eka. Okei. Eli siis ilmeisesti täällä on nyt siis näitä kirjaimia, jotka jahtaa meitä. Näin mä oletan. Eli vähän sama idea siis kuin tuossa Rainbow Friendsissa. Nyt on pari generaattoria saatu. Täällä on aika hyytävä, mutta just mulla on taskulamppu. Kafeteria. Siinähän on siinä Rainbow Friendsissa on aika silleen nopeet. Ai, tuolla on generaattori. Mitäs tonne pääsee? Ei, kun se on tuolla toisella puolella. Siinähän pelissä, niin siinähän on aika semmonen nopeetemponen, että ne on jossain vaiheessa aika niinku joka paikassa. Kivat taulut täällä koulussa. No, mä tykkään tästä taiteesta. Mutta tässä ei vielä näkynyt ketään. Vähän pelottaa avaa ovi. Täällä on avattu generaattori. Nyt on 6 auki. Tossa on exitti muuten. Okei, eli siitä... Vitsi, mä säikähdin. Niin tosta exitistä ilmeisesti pitää lähteä vekettää, että näin. Mut kai tässä nyt näitä täskee useampi. Mä en tiedä, että tää on mun eka kerta, kun mä pelaan tätä. 7 generaattoria on tehty. Tässä ei ilmeisesti ole mitään aikaa. Niin kuin sanoin pigissäkin, että siinä ei ole mitään aikaa. Ja siinä ilmeisesti oli aika. Kiitos tosi paljon, kun kirjoititte mulle sinne kommenttiboksiin, että siinä on aika. Ei ollut mitään käsitystä siitä. Mä en päässyt koskaan niin pitkälle. Eikä ollut tosiaan kattonut mitään videoita siitä, niin ei mitään käsitystä. Mut tästä niin en mä tiedä, onko tässä mitään aikaa. Nyt mä en ainakaan sano sitä, jos tässä on. Okei, 9 generaattoria. Mä en löydä enää mitään. Missä ne kirjaimet on? Mä en näe niitäkään tää näin. Onks ne jumissa? Varmaan tulee tietysti jostain jonain hirveänä jumpscareina. Hei, tuolla on generaattori, punaisena näkyy. Okei, se ehitti jo laittaa. Jes, mahtavaa. Okei, mennään eteenpäin. Etti 10, 2 puuttuu. Mulla on tällainen pieni koulureppu täällä selässä. Tulee mieleen omat kouluajat ala-asteelta, kun koulureppu, niin meidän piti kantaa kaikki kirjat mukana ja heitin sen kerran vaakaa sen repun, niin paino 10 kiloa se mun reppu silloin. Ei ollut kiva. Okei, täällä on kytketty toi generaattori. Ei sitä sitten. Mennään etsiin lisää. Yksi vielä puuttuu. Hei, hetkinen. Mitä nyt tapahtui? Okei, se löydettiin. Nyt tää jatkuu tää homma. Aha. Noniin. Ope on kellarissa. Tää näyttää tosi vaaralliselta tää koulu kyllä. Noniin, opettaja sanoo. Mä taisin kadottaa ne. Mene etsimään kaikki magneetit. Mulla on idea. Okei. Häh? Oi vitsi!
Tuo lähti tuosta vierestä pavnaa. Okei, tässä on eka kirjain. Elikkä nyt on siis magneetit hakusessa. Niitä on 26. Okei, eli täällä on siis näitä ABC-elukoita. Hetkinen. Meniks mä nyt yhden ohi? Meni. Täällä. Eiku tossa. Okei. Kai nää liikkuu täällä kuitenkin, mutta tai sit tää pahenee loppukohde. Ei mitään tietoa. Pakko kattoo, onks tässä muita pelaajia enää. Meitä on 3. Kyllä on. Okei, tässä ei varmaan enempää. 6 on jo löytynyt. On tää ihan tässä on. On tää sille ihan kuumottava tää tunnelma. Okei, tästä ei pääse. Siinä oli kalterit. Täällä on seinässä lukee help me. Auta minua. Ketä tän kirjoitti? En tiedä. Saat tulla joku meistä. Tää on ollaanko me keskellä yötä täällä koulussa? Kello on 3. 3 Tää vaikuttaa tosi lupaavalta. Magneetit on hävinnyt ja nyt jätetään niitä. Ilman niitä ei pärjää. Okei, 15-26. Voisiko täällä alhaalla olla? Mä käyn tsekkaa tän alakerran. Mikä tää edes on? Ei oo yhtään hukkatilaa, ei. Okei, onks täällä? Mikäs tän idea niinku on? Ei täällä oo ku putki. Tää on vaan tehty tällaiseksi niinku kauhuelementiksi. Täällä ei oo niinku yhtään mitään. Okei, on ihan turhaa. Lähetään pois. Hei, tuolla on kirjain muuten. Okei. Tää on ollut vähän tällainen pidempi etsintä kyllä nyt näiden kirjainten osalta. Mä en tiedä. Hei, kattokaa, tuolla on toi A-kirjain. Siis se monsteri. Okei. Mä en mene lähemmäksi. Ne varmaan lähtee liikkeelle, kun menee lähemmäksi niitä. Voisin kuvitella. Ei, onko nyt se meni Mitä? Se näki mut! Kas kumma, meni sen vierestä. Nyt mennään nopee. Tässä lähti tällainen kuumottava musa. Mä en vaan valitettavasti ehkä voi jättää sitä tähän näin, mutta... Hirveetä. Nyt lähti Chase. Just kun siitä puuttuu 6 kirjaa, nyt joutuu juosta. Tossa on. Mä otan tuo. No mä jo mietin itse asiassa, että eikö nää lähde ollenkaan liikkeelle nää hahmot ja... Näköjään ne lähtee. Mä en uskalla katsoa taakse, mutta onko se nyt enää mun takana, kun nää lähti tohon suuntaan, vai eikö ne näe sitä? Mä en tiedä, oliko tää kysymys tyhmä vai mitä, mutta ihan sama. 2-1. Ei se varmaan ole mun takana, mutta se on vaan tällainen musa. Me näettiin loput kirjaimet. Okei, nyt noit on... Hei, täällä on K. 2-4. Muutama puuttuu vielä. Okei, tää musa on nyt siis tässä koko ajan. Ilmeisesti tää on tehty vaan sen takia, että saisit ihan hermon raunio, kun sä pelaat tätä peliä. Ei, tuolla se oli jo. Ei mennä sinne. En mä ymmärrä, missä ne on ne loput puuttuvat. Pari vielä. Tässä on niinku vedetty rundia aika monta kertaa jo ympyrää. Ei näy. Katsotaan, onks täällä. Ei täällä mitään. Okei, mä en mene tonne, mä en voi mennä. Tuolla se oli jo tuolla keskellä tuota käytävää. Ja puuttuu yksi kirjain. Katsotaan, täältä ei ole täällä. Hei nyt, yes, okei, sieltä löydettiin se. Jatkuu, opettaja. Hyvää työtä, tyypit. Mutta tarvii nyt löytää tällaiset muistikirjat. Aha, okei, täällä on kaikki kadoksista lopel. mitä toi siivo ja toi talkkari tossa teki? Minäkin olen hengessä mukana. Hei, täällä on notebook. Eli nyt etsitään siis notebookia. Niitä on näköjään 10. Okei. Täällä on kaikki kadoksissa ja oppilaat tekee tämän kaiken työn. Voi meitä parkoja. Hei, täällä on. Okei. No näitä on nyt niin montaa. Onpa erikoinen tää koulu. Toi kello ei
kulje ollenkaan, mutta toisaalta niin toimiiko jossain koulussa noin kellot, ne on aina rikki joka luokassa. Hei, tuolla muistikirja. Kivan koko siinä on. Mikä ihme, että reppukin on tämän kokoinen. Okei, 6/10. Ottakaa, mä otan esiin tämän mun notebookin. Se on saman kokoinen kuin minä. Siihen mahtuu paljon asiaa. Hei, täällä on. Okei, nää hirveän vaikeista paikoissa on sit nää kaikki. Ei tää kyllä hirveän vaikea peli sinällä oo. Ja sitten ei nää nyt kauheasti jahtaa nää hahmot. Tai sit nää on koko ajan jumista jotain, mutta en mä tiedä. En mä nyt oo hirveesti ainakaan tässä niitä nähnyt. Okei, nyt puuttuu 1. Okei, no niin, se löytyikin. Jes. Opettaja sanoo, hei tyypit, mulla on pahoja uutisia. Se mitä mä yritin ei toiminut. Ja eikä meillä ole paljon aikaa. Joka tunti täällä on uusi monsteri. Meidän pitää lähteä. Mutta me onnistutaan kukistamaan nämä hirviöt. Mutta ensin meidän täytyy päästä ulos. Ja jotain meni ohi. Eli nyt pitää löytää siis find the key to escape. Okei. Etsi avain paetaksesi. Oli kiva toi talkkari, se oli jotkut korvat. Mä olisin voinut kuvitella, että sekin on joku hirviö tässä pelissä, mutta ei se ehkä ollut. Irtokorvat on ihan jees. Okei, eli nyt etsitään siis yhtä avainta. Ja tää on nyt siis väylä pois tästä kammottavasta koulusta. Ensin oli generaattorit rikki, sitten oli magneetit kadoksessa ja sitten oli muistikirjat hävinnyt. Ja nyt ei löydy enää avaintakaan, että kaikkihan menee hyvin. Ja mitä me syytämme tästä? ABC-kirjaimia. Okei. Okay. Tässä on jotain samaa kuin tuossa... Mikä siellä pyöri? En ole hirveästi jäänyt katsoa näitä hirviöitä. Mutta tässä on jotain samaa kuin tuossa Doors-pelissä, mutta tää on nyt ehkä 100 kertaa helpompi peli, kyllä täytyy sanoa. Siihen vertaa. Siinä joutuu kyllä vähän yrittämään. Mutta siellä oli missä lätäkössä se seiso? D-kirjain oli jätetään sanomatta. Ei löydy avainta. Tietäis minkä kokoinen se on. Kuvassa se on iso. Ei täällä mä olin jo kerran, tuo siellä ei ollut mitään. Onks se nyt kadonnut täältä? Joo. You won! Okei, tää tuli loppuun. Eli joku löysi siis exit-avaimen. No tää oli aika nopea tää loppu kyllä. Mutta ei se väärin oo. Hyvä juttu, että löytyi avain ja pääsin ehjänä ulos tosta hirviöiden valtaamasta koulusta. Käydään vielä katsoa vähän lähempää noita elukoita. Eli tosiaan peli nimeltään ABC Lore. En mä nyt tiedä oikein, mitä mä olisin tästä mieltä. Tää ei ollut kauhean vaikea peli todellakaan pelata. Lähinnä äänillä tässä on saanut aikaa sellaisen pahan tunnelman, mutta kyllä toi omasta mielestäni niin makuasioista ei voi kiistellä, mutta Rainbow Friends kyllä voittaa ainakin toistaiseksi tämän pelin. Mutta joo, mä jään tänne tanssimaan vielä ja käy ihmeessä kirjoittaa mulle kommenttiboksiin, ootko käynyt testailemaan tätä peliä, mitä sä oot tästä mieltä, olis tää vaivan arvonen pelata. Ja jos sä tykkäsit, käy ihmeessä laittamassa tykkäystä ja käy tilaamassa kanavaa. Me nähdään seuraavien videoiden parissa. Ei muuta kuin moikka. Minkä mä otan? Otan vaikka tän.